Seuraavaksi saamme kuulla tuottajien puheenvuoron. Silja Salmi ja Otso Reunanen, Opetuselokuvat. Olkaa hyvät. Joo, hyvää päivää, hyvä yleisö. Mä olen Otso Reunanen ja tässä on mun kollega Silja Salmi. Ja me ollaan siis Opetuselokuvat tuotantoyhtiö ja mä puhun nyt teille vähän tästä viestinnällisestä puolesta tässä videossa. Ensimmäiseksi mä haluaisin kiittää niitä kaikkia ihmisiä, jotka on osallistunut tähän niin kuin kuvausprosessiin meidän kanssa. Ensinnäkin dokumentissa esiintyviä pakolaistaustaisia ja muita henkilöitä, ja tästä puhutaan vähän enemmän sitten vielä, kun katsotaan se dokumenttielokuva. Sen lisäksi kaikkia niin kuin luennoilla esiintyviä henkilöitä, jotka on tehnyt hienon työn ja panostanut tosi paljon omaan esitykseensä. Ja sitten tietysti tilaajan edustaja Anu Kastanedalle ja koko meidän työryhmälle niin kuin iso kiitos. Mä puhun nopeasti vähän siitä, että mitä me tehdään, mikä on meidän niin kuin, agenda. Eli siis me ollaan Opetuselokuvat ja me tehdään tämmöisiä viestinnällisesti tarkkoja. Pyrimme tekemään niistä korkealaatuisia elokuvia ja videoita yleishyödyllisten organisaatioiden käyttöön. Ja me tehdään nämä tuotteet niin kuin konseptista valmiiseen tuotantoon yhdessä työryhmämme kanssa ja tiiviissä yhteistyössä asiakkaan kanssa. Ja tässä tapauksessa niin tilaaja ja asiantuntija Anu Kastaneda, tai tilaajan edustaja, antoi meillä aika tarkan sapluunan, että millaisia, niin kuin mikä on heidän agenda, mitä halutaan. Ja hän halusi niin kuin tosi ison määrän substanssia, eli tässä on niin kuin 5,5 tuntia, siis kokonainen kirja käytännössä. Ja sitten kun se muutetaan videoksi, niin sehän on niin kuin hirvittävä määrä materiaalia. Ja meidän niin kuin tehtävä on pitää se kiinnostavana, eli miten siitä tulee hyvä, että et sen jaksaa katsoa. Et sehän on se, että varmasti monet jaksaa, mutta sitten on niin kuin, ihmisillä on vaihtelevia, niin kuin, vaihtelevasti aikaa ja mahdollista niin kuin panostaa tällaisen tutustumiseen, niin se oli niin kuin tämä meidän haaste. Mä oon 15 vuotta katsonut ihmisiä linssin läpi ja mä oon nähnyt erilaisia esiintyviä. Ihmisiä jännittää, kun esiintyy yleisölle, niin kuin ehkä nyttenkin huomaatte. Mutta siis niin kuin luentojahan videoidaan paljon ja sitten ihmiset voidaan kuvata puhuvaa päätä ihmistä, joka on kameran vieressä. Ja hänen pitää siinä esiintyä ja ihminen katsoo ihmistä videolla, että se, että mikä meidän mielestä mitä se ihminen välittää sen, se on kaikkein tärkeintä. Sitten on erilaisia teknisiä asioita, mutta se on se ydin siinä. Ja me päätettiin, että niin kuin prosessi tehdään toisinpäin. Eli nyt me ei niin kuin videoida varsinaisesti luentoja, vaan me, eli niin kuin nyttenkin tätä videoidaan, tätä luentoa, mutta me tehdään se niin kuin toisinpäin. Eli tämä luodaan niin kuin olosuhde, joka on kuvaukselle optimaalinen, eikä sillä tavalla, että se on. Ja siitä se oli niin kuin tämä lähtökohta, että koska tämä niin kuin live-tilanne tuo semmoista erilaista elävyyttä, mikä me menetetään silloin, kun ihminen puhuu kameralle niin kuin suoraan. Et silloin meillä on yleisö, johon otetaan kontaktia. Se on, niin kuin, se on tehokas väline, se yleisö. Ja se oli tosi tärkeä tässä. Sitten on tietysti nämä tämmöiset niin kuin studiomaiset olosuhteet, jos niin kuin lokaatio ja valaisu ja sellaiset asiat, mitä ei niin kuin tästä näe, mutta mitkä niin kuin siellä on, mitkä on mahdollista tehdä silloin, kun se tehdään, niin me on nimenomaan niin kuin videota varten se puhe. Siinä hankitaan yleisö, ei se yleisö tule sinne muuten. Et siinä hankitaan sellainen yleisö, joka on itsestään kiinnostunut siitä asiasta. Sitten tietysti niin kuin kaikkein tärkeintä tässä oli se, että niin kuin miten esiintyjät valitaan. Heillä tarvittiin esiintymiskoulutusta. Anu valitsi niin kuin todella niin kuin hyvät asiantuntijat, jotka on niin kuin asian ytimessä. Se oli super, se on sen keskiö siinä asiassa. Sitten on tietysti niin kuin se, että se olosuhde on miellyttävä esiintyjälle, että sen ei tarvitse keskittyä kameraan, vaan se voi keskittyä ihmisiä ja yleisöön, mikä tekee siitä hänelle. Ei se ole niin kuin helppoa puhua yleisö edes, mutta kuitenkin se on niin kuin helpompaa kuin puhua kameralle. Ja sitten luotiin tämmöinen niin kuin rajoite, joka on mahdollistava, eli 20 minuuttia. Mikä tarkoittaa, että siinä pystyy sanomaan aika isoja asioita siinä 20 minuutissa, aika paljon substanssia, mutta se kuitenkin asettaa sen haasteen tälle puhujalle, että
että se täytyy tiivistää, sen täytyy pysyä kiinnostavana. Ja näin. Sitten nyt me ollaan siis, nyt on siis noin 5,5 tuntia käsittääkseni tätä niin kuin laadukasta videoluentomateriaalia, joka ainakin mä oon itse niin kuin, en tiennyt aiheesta mitään, ja sehän on niin kuin mun ja Siljan tehtäväkin tavallaan, että me ollaan niitä ensimmäisiä katsoja, kun me ei olla niitä asiantuntijoita. Me tullaan siihen, me nähdään, että mitä Anu tarvitsee, ja sitten ruvetaan tutustumaan, ja sitten me pystytään olemaan katsoja asemassa sitä kautta ihan hyvin. Ja nyt on 5,5 tuntia mun mielestä tosi laadukasta, kiinnostavaa oppimateriaalia, ja erityisesti kiinnostavaa niille ihmisille, jotka työskentelevät pakolaistaustasta ja pakolaisten kanssa. Sitten siitä jäi niin kuin yksi juttu puuttumaan, että tarvittiin myös niin kuin, että me puhutaan koko ajan pakolaisista niin kuin tavallaan niin kuin kuitenkin kohteena, niin mun mielestä mikä on niin kuin kaikkein tärkeintä on kuitenkin, niin kuin, että he tulee itse kuulluksi, ja sen takia me koettiin, että tämä dokumenttielokuva on niin kuin todella tärkeä osa sitä, jos annetaan niin kuin tilaisuus sille, että voidaan niin kuin katsoa, että mitä sieltä tulee. Ja mun mielestä niin kuin Erfan tuossa puhui alussa, niin hän oli mun mielestä tosi hienosti asian ytimessä, ja niin kuin tämmöinen havainto me tehtiin, että sitten me lähdettiin tutustumaan niin kuin tähän aiheeseen niin kuin sen kautta. Ja myös sitten sen dokumenttielokuvan niin kuin tehtävä on se, että kun se on tavallaan ensimmäisenä katsottava video, niin silloin ihminen, jolle tämä aihe ei ole tuttu, niin me toivotaan, että tämän kautta pystyisi näkemään sen, niin kuin saisi sen näkökulman, saisi sen niin kuin empatian siihen, niin kuin mukaan siihen, kun lähtee katsomaan sit näitä videoita. Ja kohta nähdään se dokumentti. Mut. Niin, Silja kertoo seuraavaksi vähän tästä dokumentin tekoprosessista. Kiitos. Jes, eli mä kerron muutaman sanan, mitä me tehtiin dokkari. Eli 7. päivä lokakuuta me saatiin iloksemme kuulla, että päästään tekemään dokkareja, ja ajateltiin, että okei, että tosi just semmoinen teema, mitä me halutaan. Ja nyt lähdetään tutustumaan aiheeseen, ja mä soitin mun vanhalle kaverille Ferdinand Karofille, joka esiintyi tässä, ja hän oli juuri Tšetšeniassa hankematkalla. Ja käytiin tosi kiinnostava keskustelu, ja se, mitä siitä keskustelusta jäi mieleen, että pakolaisuus on olosuhde, ja se, että joutuu lähteä kotimaasta, ja että pakolaiset on keskenään hyvin, hyvin erilaisia. Ja sitten me ajateltiin Otson kanssa, että okei, että meidän täytyy nyt sitten tutustua tosi moniin pakolaisiin, että me voidaan ymmärtää ja tuoda esiin pakolaisten kokemuksia. Ja lähdettiin sitten kontaktoimaan asiantuntijoita ja ihmisiä, ja tosi ollut tosi mukavia ihmisiä, mutta se mitä ihmiset meille vähän varoitteli ja sanoi, että voi olla vaikeaa saada pakolaistaustaista ihmistä kertomaan tarinaansa niin, että siitä tehdään ihan julkinen dokumenttielokuva. Ja me oltiin silleen, että okei, että katsellaan. Ja lähdettiin sitten tutustumaan aika nopeasti kameraankin kanssa erilaisiin ihmisiin. Asiakkaan edustaja Anu Castaneda kertoi, että Suomen pakolaisavussa työskentelee Mariam Fatollahi, joka on täällä myös paikalla, ja me häntä tavattiin monta kertaa ja saatiin olla hänen mukanaan Stoassa, kun hän tapasi turvapaikanhakijoita, ja hänen tapansa kuunnella ja auttaa teki meihin molempiin vaikutuksen. Sitten toinen ensimmäinen, ketä tavattiin, oli Mina, joka on myös tässä, Mina Zahrakarimi, joka on myös tässä täällä vilkuttelee. Minä teki vaikutuksen monella asialla. Minä olen ollut täällä vuodesta 1996, mutta minä sanoin, että hän oli Iranissa. Siellä oli tuonut iloa vuori. Täällä se on metsä. Vuori on metsä. Näin se on. Ja pystyttiin ymmärtämään. Mutta ympärillä alkoi kasvaa. Aika paljon tavattiin kiinnostavia ihmisiä. Ja yksi kaikista hauskimpia puolia tässä dokumentin tekemisessä on ollut se, että me ollaan saatu syödä Otson kanssa ihan valtavan hyvin. Kiitos siitä kaikille. Mahdi on tehnyt meille bolania. Sitten me ollaan eritrealaista teetä juotu ja kahvia, kuultu siitä. Sitten myös afganistanilaista ruokaa, missä oli erityisen hyvää riisiä. Todella hyvää. Ja sitten sambussaja ja anjeroa. Ai, todella, todella hyvä. Me päästiin aika mukavasti ihmisten koteihin. Se oli ihanaa. Ja työpaikalle
ja työmatkalle. Ja sinne tänne tässä pitkin syksyä ja joulun välipäiviä ja näin. Ja vuorovaikutus näiden ihmisten kanssa, ketkä on ollut mukana, niin on ollut tosi luontevaa ja hyvää. Ja tämä on ollut myös henkilökohtaisesti tosi tärkeä ja koskettava prosessi. Me ollaan sitä paljon puhuttu ja just sisimmältään me varmaan ollaan tässä on kolahtanut aika samanlaisia, että ihminen haluaa tehdä töitä, rakastaa, olla osa yhteisöä. Ja tämä koulutuspaketti, mikä me ollaan tässä rakennettu yhdessä, niin me toivotaan, että siitä on hyötyä pakolaisille, että pakolaiset tulee paremmin kohdatuksi, ettei tarvitsisi olla niin yksin. Erfan kertoi siitä yksinäisyydestä, joka ainakin mua riipasi aika paljon. Ja me uskotaan, että koko suomalainen yhteiskunta kyllä hyötyy siitä. Ja sitten mä vielä mainostan, että tämä meidän dokkarin ensi ilta on tasan tunnin päästä täällä. Ja mä oon aika ylpeä ja iloinen siitä ja toivon, että mahdollisimman moni jäisi katsomaan sitä. Kiitos.